Ja teemana tänään on tiimin tokenemistaidot. Ja mä olin eilen illalla kuuntelemassa Lumenvalon konserttia Uspenskin katedraalissa. Ja siinä itse asiassa tuli hauskasti esiin yksi keskeinen tokenemistaito, yhteisöllisyys, mihin mä tuun palaamaan. Mutta ennen sitä, niin sisältö näkyy neljänä pääkohtana. Et ensin mä käyn läpi pikavoittoja, että mitkä on niinku nopeita tapoja auttaa tiimejä ja yksilöitä palautumaan vaikeissa tilanteissa. Ja toki ennen sitä mä pikkasen määrittelen, että mistä se on kysymys. Sen jälkeen toisena pääkohtana mä käyn läpi niitä edellytyksiä, mitä tiimien ja ryhmien toiminnan tarvitsee rakentaa, jotta niillä olisi hyvät tokenemistaidot. Sen jälkeen kolmas pääkohta on tämä prosessi, että miten jatkuvasti tarvitsee toimia, jotta tämä tokeneminen vahvistus ja tiimit voisi toimia ketterästi. Ja viimeisenä mä esitän yksinkertaisen 4K-mallin, että miten me voidaan johtaa tätä tokenemisen resilienssin kehittymistä. Ja mä käytän rinnakkain sanoja tokeneminen ja resilienssi johtuen siitä, että mä tykkään toisaalta käyttää suomenkielistä sanaa, toisaalta tämä resilienssi on vakiintunut käsitys. Ja jos välillä kalvot liikkuu hitaasti, niin johtuu vain normaalista takkuudusta, ei sen kummempaa. Klassisestihan meidän on hyvä aina lähteä business caseista, että no miksi tämä sitten on tärkeää, mitä merkitys täällä on, miksi toimitusjohtajat, HR-johtajat olisivat valmiit laittaa rahaa tokenemistaitojen kehittämiseen, niin syyt on aika yksinkertaiset. Ensimmäinen kohta on nämä ryhmien tuottavuuserot. Mä törmäsin viikko sitten yhteen jenkkitutkimukseen, joka vaikutti, että se on myös tehty ihan kunnolla, ei tämmöistä jenkki self-help-höttöä, vaan yhdestä laajasta tutkimuksesta ketterien menetelmien soveltamista. Siinä todettiin, että kun yksilöiden tuottavuuserot on parhaimmillaan 10-kertaisia, tosi Risto Siilasmaa yhdessä keskustelussa totesi, että hyvä koodari tuottaa 30 kertaa enemmän kuin huono, mutta tutkimuksesti keskimäärin noin 10-kertaisia eroa yksilöiden välillä, niin ryhmien välillä nämä tuottavuuserot voivat olla jopa 1000-kertaisia. Nämä tuottavuuserot syntyy toisaalta toimintatavoista, osin yksilöiden osaamisesta, mutta ne syntyy hyvin paljon siitä, että miten ryhmät pystyy kohtaamaan erilaisia yllättäviä tilanteita ja ongelmia. Siirtyykö ne pois tästä maailmasta sisäiseen maailmaan ja tunnemyrskyihin, vai säilyykö ne toimintakykyisinä? Eli tämä tuottavuuden ylläpitäminen ja kehittäminen on yksi keskeinen hyöty. Toinen on työhyvinvointi, mikä on usein sidoksissa myös tuottavuuteen, eli hyvinvoivat ihmiset pääsääntöisesti saa enemmän aikaiseksi kuin huonosti voivat. Kolmas on tämä uusiutumiskyky, mikä on meillä jatkuva kysymys, eli että meidän toiminnan ja tiimien tarvitsee jatkuvasti uusiutua, että me pärjätään nopeasti muuttuvassa maailmassa. Ja neljäs on asiakastyytyväisyys. Että jos jengi on hyvin tunnemyrskyissä, niin sellaisen jengin on lähes mahdotonta palvella asiakkaita kunnolla, saati herkästi tajuta, mitkä on asiakastarpeet ja miten toimintaa pitäisi kehittää niiden suuntaan. Eli kysymys, miksi tämä business case on niin tärkeä, on yksinkertaisesti, että me ei niin kuin kehitetä psykologisia ominaisuuksia sinänsä, vaan sitä varten, että ne olisi kivoja ja hauskoja, ihmisiä olisi mukavaa, vaan sitä varten, että tämän ohella niillä on valtava liiketalouden ja liiketoiminnallinen merkitys. No, mitä sitten tämä tokeneminen, resilienssi tarkoittaa? Niin sitä voisi yksinkertaisesti kuvata tässä esitetyllä tavalla. Eli kyseessä on se, että meillä ihmisillä on tietty kapasiteetti käsitellä yllättäviä asioita ja kuormattavia tilanteita. Ja tämä kapasiteetti on yksilöllinen ja tiimikohtainen. Sitä kapasiteettia me voidaan kehittää. Mutta
silloin kun tapahtuu jotain äkillistä, että esimerkiksi kilpailija tuo uuden tuotteen, kärsitään iso takapakki, kuten nyt esimerkiksi Siemens tämän automaation kanssa, niin nämä yllättävät äkilliset tilanteet, pettymykset ja muut, ne kuormittaa meitä yli meidän sietokyvyn kapasiteetin. Ja siitä seuraa sitten erilaisia asioita. Eli kysymys ei ole taaskaan vaan tämmöisestä nice to know-asiasta. Se, mitä siitä seuraa, että kun meidän kapasiteetti ylittyy, niin me muututaan tietyssä mielessä liskoiksi. Eli että me aletaan käyttää meidän primitiivisiä aivoalueita. Tämä liskovertaus on vanhaa aivotutkimustietoa, 20 vuotta vanhaa, että nykyään ei todellakaan ajatella siltä vaan, mutta se mielikuvana kuvaa aika hyvin sitä tilannetta. Ja siinä todellisuudessa on kyse siitä, että me käytetään meidän primitiivisiä toimintamalleja. Eli tietyssä mielessä me muututaan vähän krokotiilien kaltaisiksi, jotka pakenee, taistelee, etsii saalista, jähmettyy tai sitten parveilee. Tähän näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että kun tulee yllättäviä tilanteita, niin ihmiset parveilee kahvikoneiden juoma-automaattien ympärillä ja vähän yksinkertaisesti työt jää tekemättä. Tai jähmetytään, ei kyetä käsittelemään asioita, aletaan keskinäisesti riidellä tai vältellä erilaisia kohtaamisia. Eli nämä on nämä meidän 4 perustoimintamallia. Ja aivotutkijoiden mukaan, niin silloin kun me ollaan näissä tiloissa, niin me ei käytetä meidän aivojen etulohkoa, missä on korkeampi ajattelu, niin sanotut kognitiiviset taidot, luovuus, ongelmanratkaisu, päätöksentekokyky. Eli meidän ongelmanratkaisu, päätöksentekokyky ja luovuus häiriintyy silloin, kun meillä on heikko tokenemistaito. Ja tiimeissä tämä on siinä mielessä oleellista, että tunteet tarttuu tiimeissä hyvin nopeasti, että se tunnetila, mikä tulee parilta ihmiseltä, siirtyy muuhun tiimiin. Ja silloin kun tiimi muuttuu, voisi sanoa krokotiilin laumaksi, joka ei pysty hyvään ongelmanratkaisuun. Ja kuten tässäkin tulee esiin, niin meillä on koko ajan kyse toisaalta yksilöllisistä ominaisuuksista, mutta vielä enemmän tämän ryhmän ominaisuuksista. Että tuottaako ryhmä synergisesti asioita, joita tai toimintatapoja, jotka parantaisivat yksilöiden toimintakykyä. Ja siinä mielessä tämä on jatkuvaa vuorovaikutusta. Mä sanoin tuossa alussa, että on kiva lähteä joistain pikavoitoista, että mitä voi tehdä hyvin ja nopeasti ja yksinkertaisesti. Niin tässä näkyy, voisi sanoa, 4 pikavoittoa, joilla kaikilla on tutkimuksellista taustaa. Jos haluatte erilaisia kirjallisuus- ja tutkimuslähteitä, niin kysykää mailillä. Mä voin lähettää, ehkä tarvittaisiin liittääkin niitä aineistoon. Eli ensimmäinen on kaksoisvalotus. Se on professori Anthony Williamsin termi, joka tarkoittaa sitä, että ennen kuin ihmiset on valmiit uuteen, niin heidän kokemuksensa ja vanhat tarinat tarvitsee tulla kuuluiksi. Ja tämä on yksi perusvirhe, mikä vaikeissa tilanteissa estää tiimien kehittymistä. Et ei anneta tilaa sille, että ihmiset vois purkaa tunteitaan, käsitellä tapahtunutta, vaan heti lähdetään niin kuin ylijenkkityylisesti, että hei, tämä on kaikkea hienoa. Me voidaan oppia epämukavuusalueella, luomme uusia sisäisiä linnoituksia ja taas pelastamme maailman. Ihmiset nyt vaan ei ole tämmöisiä. Se vaihtelee huomattavasti. Kun mä teen paljon toimitusjohtajakoutsingia, niin sielläkin näkyy se, että joillain se on 24 tuntia, että ne täytyy päästä purkaa asioita, joillain pidempi. Ja välillä coachingki on vaan sitä, että puoli tuntia ihmisen pitää saada ensin purkaa tuntemuksensa ja sen jälkeen on valmis toimii uudella tavalla. Konfliktien selvittelyssä mä oon usein huomannut, että tiimikonfliktit ratkee yllättävän usein sillä tavalla, että
pidetään tilanteita, missä jokainen saa kertoa oman tarinansa ja muutaman kierroksen jälkeen tarinat alkaa muuttua ja ihmiset onkin valmiit uuteen. Eli kun me luodaan tilaa ihmiset jokaisen näkemyksen esiin tuomiseen ja keskusteluun, niin ilman sen kummempaa ihmiset alkaa olla valmiita uusiin tarinoihin. Sitten tämä kaksoisvalotus. Toinen, joka liittyy esimiehen rooliin keskeisesti, on kompostointi, joka siis tarkoittaa, että tiiminvetäjien, esimiesten ja johtajien yksi keskeinen tehtävä on kuunnella niitä tunnetiloja ja sanoisiko murheita, mitä ihmisillä on, kompostoida niitä omassa mielessään, jäsentää ja sopivalla hetkellä palauttaa niitä takaisin ja kertoo ihmisille jäsentyneesti, joka auttaa luomaan sekä tulevaisuuden uskoa, että jäsentää sitä, mitä tarvitsee tehdä. Kolmas keskeinen, mikä yllättävän usein unohtuu, ja itse asiassa on kaikessa johtamisessa yksi sudenkuoppa, on konkretia. Eli että näissä yllättävissä tilanteissa, sanoisiko näissä traumaattisissa tilanteissa, niin konkretia katoaa helposti. Ja se merkkaa sitä, että ihmiset menettää hallinnan tunteensa, joka tarkoittaa sitä, että ihmiset ei tiedä, mitä tarvitsee oikeasti tehdä. Ja silloin tiimin vetäjien ja johtajien yksi keskeinen tehtävä on palauttaa se konkreettia, että hei, vaikka tämä kauppa meni täysin pieleen, niin tänään me voidaan tehdä tätä, tällä viikolla keskeisiä asioita on nämä, ja tässä kuukaudessa meidän kannattaa keskittyä näihin asioihin. Eli usein ensimmäinen asia on tämä normaalin työnteon konkretian palauttaminen. Ja usein se vaatii myönteistä lähijohtamista ja joskus myös voisi sanoa lempeätä mikrojohtamista, joka ei aina kaikissa tilanteissa suinkaan ole mikään kirosana, vaan itse asiassa hyvinkin hyödyllinen, koska se on parhaimmillaan rinnalla kulkemista. Eli tämä konkretian palauttaminen siihen, että mitä kukin voi tehdä seuraavan tunnin aikana, tämän päivän aikana, niin näyttäisi palauttavan tätä hallinnan tunnetta. Siihen tietysti liittyy sitten jonkinlainen näkymä siitä, että mikä on asioiden merkitys pidemmällä tähtäimellä. No sitten neljäs on panttivankineuvottelijan keinot, jotka tulee yhdestä mun lempikirjastani, eli K-Riiserin Hostage at the Table, joka nyt on suomennettu surkealla nimellä Johda dialogia. Mutta tässä kirjassa poliisin panttivankineuvottelijan toiminut psykologian professori kertoo, että miten panttivankineuvottelijan oppeja voi soveltaa johtamiseen, neuvotteluihin ja vaikeisiin tilanteisiin. Ja siinä oikeastaan se ydin on, mikä helposti kanssa esimiestyössä unohtuu, että meillä kaikilla ihmisillä on tiettyjä perustarpeita. Ja panttivankineuvottelijan ensimmäinen keino on aina suhteen rakentaminen, toisen ihmisen tarpeiden kuunteleminen. Mikä on ihmisen tarve tulla ymmärretyksi, saada arvostusta, onnistua, kokea oikeudenmukaisuutta. Kysymyksessä on usein hyvin yksinkertaiset tarpeet. Ja silloin vaikeissa tilanteissa se, että ihmiset voi tulla kuulluksi myös, voisi sanoa, perushuolineen ja murheineen, on tätä peruspanttivankineuvottelijan työtä. Eli usein panttivankineuvottelijan kyvykkyyttä soveltava tiiminvetäjä vaan kysyy, että hei, mikä teitä oikeasti huolestuttaa, mikä tässä harmittaa. Ja tämä liittyy osin tuohon kaksoisvalotukseenkin. Otetaan tämmöinen pieni teidän näkemysten tarkistus. Eli valitkaa näistä neljästä yksi asiakohta, mitä teidän mielessä pitäisi erityisesti kehittää teidän omassa yhteisössä. Eli tehdään ensimmäinen kysely.
No niin, tulokset oli tosi mielenkiintoisia. Ja näishän ei ole sinänsä oikeita tai väärää, vaan ne kertoo organisaation erilaisista tilanteista. Kannattaa koko ajan muistaa, että johtamisen kehittämisessä yksi harha on se, että me voitaisiin ottaa suoraa käytäntöä jostain toisista organisaatioista. Mehän ei voida rakentaa maailman parasta autoakaan sillä tavalla, että otetaan moottori Pemarista, vaihteisto ja neliveto Volvosta ja sisustus Rolls-Roycesta. Jos näitä palasia laittaa yhteen, niin ne ei toimikaan enää systeeminä, vaikka ne on varsin hyviä kussakin autossa. Kiitoksia noista vastauksista. Ja sitten jos pompataan oikeastaan niin kuin siihen haastavimpaan tunteeseen, mikä liittyy yleensä ihmisten toimintakyvyn tipahtamiseen ja vaikeiden tilanteiden kohtaamiseen, mikä tiputtaa resilienssiä, niin se on yksinkertaisesti häpeä, mikä usein on aika vaiettu ja sivuutettu teema. Ja mä oon viimeksi alkuviikosta työstänyt yhden isohkon organisaation, sanotaan nyt epäonnistunutta tilannetta, ja johon organisaatio itse ei millään tavalla ollut syyllistynyt. Ja sielläkin selkeästi näkyy se, että ihmisten toimintakykyä alkoi lamaannuttaa perusteeton häpeä. Et ihmiset häpesi sitä, että homma meni pieleen, vaikka se ei johtunut heistä. Ne johtui tietystä yhteiskunnallisista muutoksista. Nyt häpeä merkitsee sitä, että meidän yhteys toisiin ihmisiin katkeaa. Se tarkoittaa siis sitä, että me ei puhuta niistä asioista, jotka synnyttää häpeää, ja me ei puhuta niin kuin meidän sisäisestä maailmasta, tuntemuksista, syyllisyyden ja häpeän tunteista. Ja tällöin puhumattomuus kasvattaa tätä häpeän tunnetta, ja kun häpeä on kokonaisvaltainen tunne, joka vaikuttaa meidän koko identiteettiin, niin se lamaannuttaa ihmisiä. Ja siitä alkaa tulla tiimeissä semmoinen kivireen vetämisen tunne, ja me ei päästä konkreettisesti käsittelemään asioita. Ja häpeään auttaa parhaiten tämä Muumi-strategia, joka siis on suoraan ryövätty ystävältäni Esa Saariselta, joka siis tarkoittaa, että kun mörkö tulee päivänvaloon, niin se sulaa. Eli se tarkoittaa, että avoin puhuminen on taas se keskeinen asia. Ja nyt niin kuin tässä yhdessä organisaatiossa, minkä kanssa työskentelin, niin siellä nyt avainhenkilöiden kanssa käydään jo ennen joulua näitä kierroksia, että mitä tässä tapahtuu, mikä ihmisiä oikeasti harmittaa ja miten mennään sitten ensi vuonna eteenpäin. Jolloin mun kokemus vastaavista on pelkästään se, että voidaan sanottaa sitä, että asiat harmittaa, niin se vie meitä eteenpäin. Ja tämä ei tarkoita siis sitä, että me alettaisiin vatvoa asioita. Siitä on yksi suomalainen mielenkiintoinen väitöskirja, jossa todetaan just, että varsinainen tunteiden ilmaisu on aina hyvin lyhyttä. Ja se on eri asia kuin vatvominen, joka vatvominen on samojen asioiden toistamista. Tunteisiin sen verran vielä niin kuin täydennettynä, että kun me ilmaistaan näitä perustunteitamme, siis surua, avuttomuutta, pettymystä, pelkoa, niin me palataan hyvään oloon. Ja jos me ei ilmaista niitä, niin tässä oikealla puolella näkyy, että mitä alkaa tapahtua. Meillä alkaa kasvaa kiukku, ärtymys, viha, niin edelleen. Ja pahimmillaan ne muuntuu sitten ruumiillisiksi ongelmiksi tai sitten näihin ylireippaus, ylipirteystiloihin, jotka on niin kuin sama toisia puolia, jolloin ihminen ei myöskään saa järkevää aikaiseksi, vaikka se näyttää lähes Duracell-pupulta. Tämä on teema, mihin jossain webinaarissa varmaan palataan enemmänkin. Muistutuksena on ehkä hyvä tässä vaiheessa kerrata, että mitkä on nämä yksilön resilienssiä, tokenemistaitoa parantavat asiat,
tutkimusten mukaan. Niin tutkimuksessa on olemassa aika paljon. Tässä on Resilience Alliancein tutkimus. Pikkasen toisenlaisia tuloksia jostain muusta tutkimuksesta, mutta tämä on hyvin käyttökelpoinen kehikko, josta voi myös tehdä henkilökohtaisia testejä ja arvioita, mitä mä itse olen käyttänyt monen coaching-prosessin ja johtoryhmän kehittämisen tukena. Eli ensimmäinen asia on se, että miten myönteinen käsitys ihmisellä on maailmasta, mahdollisuuksista ja toisaalta myös omasta kyvykkyydestään selvittää ongelmia. Toinen on tämä johdonmukaisuus, että miten hyvin mä toimin suhteessa arvoihini ja muihin asioihin, kuten tavoitteisiin. Ennen muuta se on tämän arvojen, voisi sanoa elämän tehtävän mukaisen toiminnan johdonmukaisuutta. Kolmas on sitten joustavuus, että miten joustavan pystyn ajatuksellisesti olemaan yksinkertaistettuna, että miten mä ajattelen sekä että maailmassa verrattuna joko tai maailmaan. Ja sosiaalisesti, että kuinka joustava mä oon sosiaalisesti, kuinka paljon mulla on sosiaalisia verkostoja, kuinka paljon on yhteydessä toisiin ihmisiin vai kuinka paljon mä eristäydyn. Sitten on organisoiminen, että miten mä organisoin ja jäsennen ajatukseni suunnitelmiksi ja muistan myös kertoa niistä muille, mikä on ollut tämä mun henkilökohtainen sudenkuoppa. Ja viides on tämä aktiivinen tekeminen ja kokeilu, että miten mä uskallan vaan alkaa tehdä, vaikka olen epävarma ja en tunne varmuutta siitä, mitä tapahtuu. Eli näitä voi jokainen miettiä omalla kohdallaan. Sitten jos me mennään tähän ryhmäteemaan, tiimiteemaan syvemmin, niin meillä on kysymyksessä todella silloin, että yksilön resilienssi ei suoraan selitä sitä, että mikä on tiimin tokenemistaidot. Ja tämä tulee kaikissa tiimitutkimuksissa esiin, että hyvänkin resilienssin omaavat ihmiset voi tiiminä epäonnistua pahasti, ja se on yksi harha. Tämähän näkyy joukkueurheilussa myös hyvin voimakkaasti. Ja yksilön resilienssiin liittyy myös hyvin, voisi sanoa, vakavana sudenkuoppana monien erittäin hyvien johtajien ja esimiesten yksi ongelma. Että kun heillä on korkea resilienssi, niin silloin he ei pysty ottaa huomioon ihmisiä, joiden resilienssi on heikompi. Ja silloin se yhteys toisiin ihmisiin katkeaa. Ja silloin johtaja niin kuin johtaa edestä, mutta ilman joukkojaan. Ja kun tämä tunneyhteys katkeaa, niin silloin on tosi vaikea aidosti lähijohtaa, innostaa ihmisiä ja saada muutoksia aikaiseksi. Mutta ryhmän kohdalla kyseessä on todella, että me tarvitaan tiettyjä toiminnallisia edellytyksiä ja sitten samanaikaisesti resilienssiä ylläpitävää prosessia. Ja ne edellytykset, mitä ryhmässä tarvitsee olla, jotta sen tokenemistaidot voisi kehittyä. Et tietysti jos yksilöllä on hyvä resilienssi, niin ryhmät pääsee automaattisesti tietylle tasolle, ellei siellä ole tätä nekerkkiä, eli negatiivista synergiaa, että ihmiset tiputtaa toisiaan, kuten usein valitettavasti ryhmissä käy. Mutta silloin kun me mietitään resilienssiedellytyksiä, niin silloin korostuu neljä asiaa. Eli ensimmäinen on tämä keskinäinen riippuvuus, joka synnyttää motivaatiota yhteistyöhön. Ja nyt tämä keskinäinen riippuvuus voi olla toisaalta ihan todellista, että tavoitteet on sillä tavalla yhteisiä, joka on tämä kolmostekijä, että se automaattisesti synnyttää keskinäistä riippuvuutta. Mutta se on usein myös niin kuin sitä koettua tunnetta siitä, että me ollaan yhdessä tekemässä, meillä on riittävä luottamus ja sitä kautta koetaan riippuvuutta. Ja parhaimmillaan esimerkiksi johtoryhmissä ja joissain tiimeissä se tarkoittaa sitä, että me nähdään organisaation tavoitteet meidän yhteisinä tavoitteina ja sitä kautta me koetaan keskinäistä riippuvuutta. Mutta mitä konkreettisemmin meidän työt riippuu toisista, niin sitä helpommin syntyy tämä
resilienssin edellytyksenä tarkoitettu riippuvuus. Sitten tämä toinen kohta on riittävä erilaisuus, joka tässä yhteydessä tarkoittaa ajattelu- ja toimintamalleja. Ja nyt aika monessa tiimissä ja vielä useammassa johtoryhmässä ongelma on se, että ihmiset on ajattelu- ja toimintatavoiltaan liian samanlaisia. Tuossa voisi vähän lapsesti sanoa, että jokaisessa johtoryhmätutkimuksessa, jonka tiedän, ja päätöksentekotutkimuksissa, niin tämä on pahimpia sudenkuoppia. Koska silloin, kun ihmiset on ajattelu- ja toimintatavoiltaan liian samanlaisia, niin me tavoitetaan aina vain kapea osa maailmasta. Ja sitten se neljäs on tämä aito mahdollisuus vaikuttaa ja tulla vaikutetuksi, eli suostuu vaikutetuksi ja osallistuu päätöksentekoon. Ja tämä tarkoittaa hyvin paljon myös dialogisia toimintatapoja. Mutta jos tiimin jäsenet kokee, että heitä ei huomioida tai he ei suostu huomioimaan toisten näkemyksiä, eikä ole mitään päätöksenteon yhteisiä toimintatapoja, niin silloin edellytykset resilienssille tipahtaa hyvin paljon tiimissä. Ja tässä vaiheessa voitaisiin tehdä kysely tästä, että jos te mietitte omaa tiimienne tai omaa johtoryhmäänne tai jotain muuta ryhmää, niin mitä näistä neljästä teidän mielestä erityisesti pitäisi vahvistaa? Ja kysely käynnistyy nyt. Kiitos. Äänestys tapahtui vieläkin vauhdikkaammin kuin äsken, eli tässä näkyy myös tämä oppimisen nopeus. Ja mielenkiintoisesti nämä ei jakaantunut nyt ihan tasan, ja mä oon itse pikkasen yllättynyt tuosta B-kohdan vähyydestä, kun se on taas mun omassa kokemuksessa usein tosi iso juttu. Se liittyy myös siihen, että ryhmät helposti hylkii erilaista ajattelua. Tämähän on klassisesti päätöksenteon tutkimuksissa niin tullut esiin, ja alkaa näistä, nyt kun Kuuba on akuutti, niin väistämättä tulee Kuuban kriisiin liittyvä tämä Sikoinlahden mainsiin nousi, jossa Kennedy teki virheellisiä päätöksiä kultua vain samalla tavalla ajattelevia neuvonantajiaan. Ja hän kehitti myöhemmin siihen toisenlaisia prosesseja, jotka estivät. Kiitos, tämä laittaa ajattelemaan. Kuvaa myös sitä, että vastaukset on aika tasaisia, että nämä kaikki on tärkeitä. Mä itse asiassa unohdin äsken jakaa noin tulokset teille, ei se mitään. Musta oli niin mielenkiintoista, että mä innostuin liikaa. Kiitoksia teille näistä vastauksista. Tähän erilaisuuteen voisi antaa vinkkinä, että mä oon itse viime aikoina käyttänyt erityisen paljon Workplace Big Five persoonallisuuspiirretutkimusta, joka on siinä mielessä hyvä, että oikeastaan kahdesta syystä, että ehkäkään, kun siinä on 5 pääulottuvuutta, jossa jokaisessa on 4-6 alaulottuvuutta, eli parikymmentä ulottuvuutta, niin se ei laita ketään ihmistä mikään yksinkertaisen nelikentän yhteen ruutuun. Että monethan nämä nelikenttätutkimukset itse asiassa on tutkimusten mukaan hyvin vahingollisia työyhteisöjä, koska ne luo stereotypioita. Ja sitten toisaalta tämä Workplace Big Five on ainoa, mitä käyttäytymistieteessä käytetään persoonallisuuspiirretutkimuksissa, mutta se on osoittautunut monella tavalla johtoryhmissä tosi hyviksi. Samalla tavalla kuin
kuten toi vanha kunnon Pelvinin ryhmärooli arvio, koska se myös avaa tätä rooli-vastarooli-dynamiikkaa, mikä on meidän systeemisen ajattelun yksi keskeisimmistä ytimistä. Ja välillä tietysti on järkevä käyttää jotain muitakin, mutta että mun oma kokemus puhuu näiden kahden puolesta erityisen paljon. No sitten jos me mietitään, että mikä on tämä prosessi, millä me voidaan jatkuvasti kehittää tätä tokenemistaitoa, niin se koostuu myös neljästä ydinasiasta. Eli eka on tämä aito osallistuminen näkemysten tuottamiseen, joka tarkoittaa sitä, että kun me tehdään jotain, niin jokaisen ryhmän jäsenen näkemyksiä kysytään, ihmiset pääsee osallistumaan ainakin jollain tavalla. Ja tämä on myös siinä mielessä mielenkiintoista, että tehokkaimmat ryhmät on aina tutkimusten mukaan aika pieniä. Et usein innovatiivisin työryhmä on pari, eli kaksi ihmistä. Ne on innovatiivisimpi erityisesti silloin, kun niillä on erilaisia taustoja ja niillä on joku todellinen ongelma ratkaistavana. Jo 60-luvulla sitten tehtiin ohjelmistokehityksessä tutkimuksia, jossa todettiin, että tuottavimmat ryhmät oli 4-5 hengen ryhmiä. Johtuen siitä, että niissä on tarpeeksi erilaisuutta, mutta tämä niinku sosiaalisen maailman ihmissuhteiden ylläpito ei vie suhteettomasti energiaa. Ja ryhmätutkimuksessa tulee yleensä esille se, että ja päätöksenteon tutkimus, että 7 on yleensä toimiva ryhmän maksimikoko. Ja jos ryhmän maksimikoko on yli 7, niin silloin me joudutaan käyttää jotain työtapoja, millä varmistettaisiin tämä, että ihmisten kaikkien näkemykset tulee mukaan ja kaikkia voidaan kuunnella ja ottaa huomioon. Ja tämä osallistumisen toimintatapojen kehittäminen, sehän on näissä uusissa ketterissä menetelmissä yksi keskeinen ydin. Eli että ryhmä ottaa yhdessä vastuun eri asioiden hoitamisesta ja työt organisoidaan sillä tavalla, että koko ajan läpinäkyisesti tiedetään, missä kukin menee ja asiat menee sitä kautta eteenpäin. Ja tämä pätee siis niin toimintatapojen kuin työn sisällönkin kehittämiseen. No sitten toinen kohta on respekti. Alkuperäisessä tutkimuksessa puhutaan kyllä arvostamisesta, mutta että musta tuo respekti on niin hauska sana, että käytetään sitä, joka siis tarkoittaa, että me arvostetaan jokaista yksilöä ihan ihmisenä ja sitten toisaalta arvostetaan erilaisia näkökulmia. Tämähän on tämä klassinen, mitä vuosikaudet vuorovaikutusvalmennuksessa on puhuttu, että kyllä, mutta sanasta kannattaisi siirtyä kyllä ja. Niin se on kuitenkin yksi ihan keskeinen muutos, millä monet asiat paranee voimakkaasti. Muistan aikoinaan yksi alaiseni, yksi johtoryhmä, mitä vedin, niin se aloitti aina, en halua väittää vastaan, mutta, jolloin sai koko muun jengin ärtymään alta aikayksikön. Kontra, jos se olisi aloittanut, että hei, toihan tosi mielenkiintoinen näkökulma, niin avaa vähän, miten sä oot siihen päätynyt. Ja kerro vähän lisää, että miten nämä asiat voisi ottaa siinä huomioon. Ja tämä on oikeastaan koko dialogisen ajattelunkin ydin, että me viivästytetään omaa näkökulmaa, arvostetaan toisten näkökulmia ja sitä kautta koetaan löytää jotain uutta. Jolloin me ollaan siirrytty tähän kohtaan 3, mikä on näkemysten dialogi. Ja tämä tarkoittaa syvempää keskustelua tiimeissä, joka usein on sitä, että me uskalletaan pureutua näihin taustaoletuksiin, taustatekijöihin ja ihmettelee, että jos me yhdistetään eri ajatuksia, mitä siitä voisi seurata. Ja tämähän on yksi syy, miksi voisi sanoa modernit fasilitointimenetelmät
on myös tullut paljon työyhteisöihin. Ja nehän on myös ketterien menetelmien yksi keskeinen ydin. Eli käytetään suunnittelupokeria ja monia muita tavallaan vähän leikkisiä ja hauskoja tapoja, jossa kaikkien näkemykset voidaan ottaa huomioon, mutta jotka johtaa liiketoiminnallisesti ja tuottavuuden kannalta paljon parempiin tuloksiin. No sitten neljäs on tämä sinnikäs toimeenpano, joka oli yksilöidenkin kohdalla. Ja siinä voisi sanoa, että hyviä vinkkejä on taas, kuten huomaatte, nämä mun rakastamat ketterät menetelmät. Jos usein niin kuin se oikeastaan pari-kolme ydintä on ihan keskeisiä. Eli tämä yhteisen suunnittelun ja pohdinnan läpinäkyvyys. Toinen on se, että me tehdään yleensä parin-kolmen viikon ajanjaksoissa asioita siltä tavalla, että siellä aina tulee jotain tulosta, että meillä on aina jotain näytettävää sen kahden viikon jälkeen. Että tämä toimii niin johtoryhmissä kuin normaalissa tiimeissäkin, ainakin mun oman kokemuksen mukaan. Mä itse asiassa 90-luvulla johtotehtävissä niin tajuamatta sitä, niin kokeilin jo tämän suuntaisia menetelmiä. Mutta nyt kun mä oon nähnyt monia näitä ketteriä menetelmiin soveltavia tiimejä, niin se, että me yhdessä tehdään jotain, millä me saadaan jotain aikaiseksi, niin on oikeastaan vallankumouksellinen idea. Ja tavoite on aina se, että 2-3 viikon kuluttua jotain valmista. Oli sitten kyseessä muistio tai asiakaspalvelu, kehittäminen tai jonkun asian tuotteistaminen. Ja tässä mä oon itse viime aikoina paljon miettinyt näitä Scrum-asioiden soveltamista johtoryhmätyöskentelyyn ja muiden ja oikeastaan minkä tahansa tiimin vetämiseen. Ja siinä on niin kuin voisi sanoa valtavan paljon pikavoittoja mahdollisuus saada. Ja tämä on sen verran mielenkiintoinen kysymys, että tehdään tästä kans kysely, että mitä taas näistä neljästä teidän oma ryhmässä tai tiimissä kannattaisi erityisesti kehittää. Hienoa. Ja me tehtiin ennätys, että jokainen vastasi ja nopeammin kuin aikaisemmin. Eli tämä on myös ketterien menetelmien yksi idea, että me opitaan nopeasti tekemään. Ja nämä myös hajaantui mielenkiintoisesti nämä vastaukset. Ja siitä huolimatta tämä näkemysten yhteensovittaminen korostui ja se vastaa aika paljon mun omaa kokemusta. Ja siinä on niinku taustalla myös tämä, mitä aivotutkijat puhuu ja minkä mä nostin jo aikaisemmin, että jos ihminen kokee, että hänen näkemyksensä sivuutetaan, niin hän oikeasti lakkaa ajattelemasta, joka tarkoittaa, että hän ei käytä aivojen etulohkoa, missä on tämä korkeimmat kognitiiviset ominaisuudet, ajattelukyky ja luovuus, vaan muuttuu liskoaivoksi. Ja silloin niinku se, että fiksut ihmiset ei saa yhdessä mitään aikaiseksi, niin se kuvaa tätä, että voisi sanoa liskoilmiötä, jossa käydään tätä selviytymiskamppailua sen sijaan, että me käytäisiin oikeasti luovaa kamppailua. Ja sitä varten tämä niin kuin syvemmän dialogin aikaansaaminen on keskeistä. Ja tarkennuksena taas, että työyhteisössä me tarvitaan rakenteellista dialogia, koska meillä ei ole koskaan aikaa käydä niin kuin näiden dialogitutkijoiden edellyttämää vapaata dialogia. Me tarvitaan siihen struktuureja, toimintatapoja ja vastaavia. No sitten jos mennään tähän viimeiseen asiaan, että miten voisi
sitten johtaa tätä tokenemista erilaisissa tilanteissa, niin kun mä koitin kiteyttää taas neljään, joka neljä sivuminen sanottuna ei tule lonkalta, vaan se on tämä nykyinen käsitys meidän lyhytkestoisen muistin vastaanottokyvystä. Ja se on yksi tapa auttaa ihmisiä jäsentää maailmaa. Eli me kyetään kerralla ottaa vastaan kolme tai neljä asiaa nykytutkimusten mukaan. Musta tuntuu, että kaikki te olette kuullut tämän 7 plus miinus 2, niin unohtakaa se. Se ei pidä paikkaansa ja itse asiassa se pohjautuu eräiden tutkimusten virheelliseen tulkintaan. Se nykyinen tutkittu käsitys on, että neljä asiaa on maksimi, minkä kukaan voi ottaa vastaan. Jos kalvolla esimerkiksi on enemmän asiaa kuin neljä, niin meille tulee ylivuoto ja me lähinnä hämmennyttää jäsentämisen sijaan, että sillä saatte toisen jo pois resilienssiä vastaan, ellei ihminen tavallaan jo siinä kunnossa, että voi heti kysyä, että hei, jaappa toi pariin pienempään osaan. Mutta joka tapauksessa, niin kun, jos yksinkertaistaa tätä resilienssi, tokenemistaitokysymystä, niin ensimmäinen asia on kytkentöjen rakentaminen ihmisten välillä. Eli me huolehditaan, että ihmiset on keskenään vuorovaikutuksessa, puhuu keskenään, jäsentää asioita. Se näyttäisi kaikkien tutkimusten mukaan tukevan keskeisesti tokenemistaitojen syntymistä. Ja tässä on lähiesimiehillä iso merkitys, että ne aikaan saa semmoista ristiinpölytystä, mikä luo yhteistä ymmärrystä ja voisi sanoa yhteistä kiintymystä. Sitten toinen on tämä kapasiteetin kasvatus, jos voidaan tehdä hyvin monenlaisia asioita. Yksi on ihan, että opetetaan päätöksenteko- ja ajattelutaitoja, miten jäsennetään monimutkaisia ongelmia. Osin ne on myös fysiologisia, että miten mindfulness-tyyppisillä menetelmillä ja muilla kasvatetaan ihmisten kykyä tunnistaa tunteitaan, ajatuksiaan ja löytää toimivia mielentiloja. Tämä on yksi kans, mitä coachingissa tulee tehtyä aika paljon. Koska monille johtajille esimerkiksi fysiologisten ilmiöiden haltuunotto on helpompaa kuin suoraa tunteiden. Sitten kolmas on tämä kompostointi, joka tarkoittaa, että esimiesten tehtävänä on tunnistaa niin tunteita kuin hankalia tilanteita ja jäsentää niitä alaisilleen ja myös itselle itse asiassa. Ja siinä sanottu, että toi on myös yksi, missä monet johtajat käyttää coachingia, että ne oppii erilaisia uusia kompostointitaitoja. Ja sitten neljäs on nämä ketterät toimintatavat, jossa siis läpinäkyvästi niin rakennetaan lyhyillä ajanjaksoilla aina jotain yhteistä aikaansaamista, joka palauttaa sekä tämän konkretian hallinnan tunteen, että tuottaa myönteisiä jatkuvia onnistumisen kokemuksia. Ja siinä mä veikkaan, että on hyvin paljon niin kuin uutta tällä hetkellä kehitteillä ja löydettävissä. Ja mä itse olen nähnyt monessa organisaatiossa tosi jänniä tapoja tässä. Että se on mielenkiintoinen aihe. Ja mielellään kerrotaan lisää, erityisesti Ristikankaan Vesa ja minä ollaan valmiita auttaa ja sitten meillä on kaiken näköistä muutakin mielenkiintoista, että niissä voitte kans olla yhteydessä meihin. Kiitoksia ja tämä oli tosi mielenkiintoinen sessio ja mukavaa joulua, uutta vuotta ja lepoa ja rauhaa ja läheisten seuraa. Kiitoksia.